nostettua. Tota, miksi sulla on nosturi? No kun ne korjaa sitä vitun lintaa. Aa, no, no tää on nyt niin. No niin, sitä ei myös tarkoita, ne ei oo vielä päässyt korjaamaan sitä ikkunaa siitä. Se on vasta tuolla menossa se korjaus. Älä vittu ammu smokin läpi! Saatana! Nyt piilo vittu. Tulee! Ostatkos joku smoke, jos on rahaa? Mulla on just smoke. Mitäs mä sillä teen? Heität sen tuohon ja no, sitten mä napuutan. Heität sen johonkin ja minä katon, niin no. Minäkin menee sitä läpi vieläkin. No. No älä nyt siihen sitä! No eikö se ole aika suojassa siinä? Oi oi, sori, saateli Antti. No, no Anttihan oli ja hyvin pitkään, että tulta ei käyttä. Sitten ne tajus, että Google-kääntäjä ei ole. Tää on vinkin kääntäjällä, Google-kääntäjä olisi paljon parempi. Helvetti. Okei. Ei usu. Haluut sä myyä minulle sinun välilihan? Mitä? No niin, kato. Kannat ihan sitä, mutta ammut vähän. Ei kannattaa. Haulikko. Haulikko. Miten se? Wow. Tää oli midissä, eli tulee varmaan se eteen tai banaani. Haavissa. Niin. Kiitos siitä. Mä en piikkaa. Tuu smokit läpi. Ja sanoin, varoitin etukäteen. Jos joku kaatu CS, mä teen näin. Artson just saved you by killing you soon. Suhelin sinua kaivoilta. Jos niitä keksitkin pelätä. Ei ole sellaista Jumala. Kaivaa, jota missä minun hentokäteni ei kuivaisi. kato sinne nurkkaan, jos et näe niitä, ne ei näe sinne. Elä oikeesti. Voi vittu. Millä perusteella? Aikaa anna tappasin kettä. Me ei vaan rahaa. Siitä huolimatta. Mut kun ne saa 300 rahaa, jos ne tappaa. Okei, nyt on tehty tyhmiä virheet. Ryysitän kaikki midis. No, sinne meni ensin toinen kierros. Mitä? Okei, okay, no niin, jatka vaan. Hyvin menee. Mi- Alright. Jos ne on oikeesti jotain isompia kuin eaglet, niin mä kyllä nauran. Ei saatana. What? Kulta! No. Mitä? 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 Hemmetin dessuhuoro. It was at this moment that he knew. He fucked up. Se oli sortilla. Se on se on 48 tässä smok. Ei saa käystä. On se tosi iso spuk. Puh! Hyvin pelattu, okei. Hyvin pelattu. Hei, tit näet sen myös. Nään. Mitäs vittu me pitää tehdä, et niinku... Niin menetä saniittiin, jos jut mun lähellä, me vittu mun luuta. Per sekunti. Mitä vittu täällä on tapahtunut? Näyttää siitä, että täällä on vähän... Mitä? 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 Mikä vitun iso dragon. Mikä tuo? Fuck! Hei! Mitä? No mitä?